Morjesta kaikille sinne urheilun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. 1989 oli vuosi, jolloin tuli melko hyviä elokuvia. Ja mä synnyin itse vasta 87, mutta joitakin 89 vuoden elokuvia mä oon nähnyt ja tykkään niistä. Etenkin Batman samalta vuodelta. Mutta Pet Sematary oli mulle semmoinen leffa aikoina, jota mä oikeastaan pelkäsin. Kaikista Kingin leffoista, mitä mä niinku oon nähnyt, tai hänen kirjojen perustamista elokuvista, niin Pet Sematary, It ja vaikkapa Hohto ovat niinku mulle niinku niitä, joita mä niinku oikeasti tykkään niistä. Mutta nyt kun tämä uusin remake tai reimagining versio tästä elokuvasta on tullut teattereihin, niin totta kai se on kuitenkin katsottava etukäteen valmiiksi tämä ensimmäinen osakin tähän päälle. Ja näin suurinta käsin on sanottava se, että niin paljon kuin tästä leffasta oikeasti tykkää, niin on tämä hiukan vähän ajanhammasta nakertanut niin kuin tarinaltaan. Ja tarinahan on vanha tuttu, että Creedin perhe, johon kuuluu isä Louis, äiti Rachel ja lapset Cage ja Ellie, muuttavat tämmöiseen pienen mainen osavaltion. Ja muuttavat tänne taloon sitten ja isä on ammatiltaan lääkäri, hänestä on koulutuksen lääkäri ja äiti tekee kanssa jotakin työtä, ei silleen kun tarkkaan, mutta sanotaan kuitenkin se, että niin kun me muuttaa tähän uuteen alueeseen, niin niiden lähettyvillä ihan sieltä takapihalla on polku, mikä vie semmoiseen lemmikkeen eläinten hautausmaahan. Ja siellä on suurimmalta osin jo muutama elikko pistettyä multiin, mutta siellä vähän perukoilla sitä aluetta on semmoinen pieni suojake, ja suojakeen takana sitten näkyy jotain vähän erilaisempaa hautausmaa-osastoa. Se on vähän semmoinen intiaanien oma hautausmaa. Ja tästähän historiallisesta tarinastahan tietää sitten Greedin uusi naapuri, Judd Crandall, joka on semmoinen vanha pitkähkö, vanha ukkeli, joka tulee kertomaan, että joo, siellä on jotakin pieniä salaisuuksia siellä täällä, että jotakin sinne ei kuitenkaan saa mennä tälleen näin. Ja syy, minkä takia se on rakennettu se lemmikkeet hautausmaan siihen alueelle, sen perheen takapihalle päin, niin sinne metikköön, niin joutuu siitä, koska maantie, mikä niiden naapurin ja Greedin välissä kulkee, niin sieltä kulkee rekkoja päälle tunnin 20 minuutin välein. Ja joka ikinen elukko, mikä te sitä on mennyt kohti mennä ohitte, se on siinä. Okei, no tarinaltaan elokuvasta etenee siihen suuntaan, kun perheen kissa, eli Winston Churchill, kaverin kesken kirkko, eli Church, jää rekan alle. Ja John kertoo tästä sitten Louisille sitten tästä asiasta ja sanoo, että nyt voidaan lähteä viedä sitten tämä elikko tuonne multiin sitten, niin saadaan vähän paljon parempi hetki. Sitten kerrotaan tyttärellä sitten myöhemmin jo, että näitä sattuu, se on eläimen sattuu näitä asioita, mutta kuitenkin mä voin sanoa sen suoraan. Jos elämällä tapahtuu jotakin kuolema tai joku tosi tilanne oikeasti, mä en tykkää siitä, koska mä itse elän rakas ihminen. Joten on vaikea puhua leffasta, missä tapahtuu tämmöisiä tilanteita. Anyway, kuitenkin, edessään tätä raatoa sitten sinne hautausmaahan asti. Judd siinä sitten ohimennen kertoilee tästä paikasta sitten, mikä on tämä salaperäinen paikka siellä suojakkeen takana. Ja siinä vaiheessa Louis vähän päättelee, että ei jumalauta oikeasti, mä haluan tää kissa jäisi yhtään tähän multiin. Pitäisikö perkele kokeilla tekniikkaa? Ja John kertoo siinä vaiheessa sitten tosissaan, joo, että siellä on semmoinen alue, missä kun sinne intiaanit tai jotkut vievät tämmöisiä kuolleita läheisiä eläimiä tai rakkaita tavallaan, niin ne palaa sitten henkiin sieltä. Mutta eivät kuitenkaan samanlaisena kuin ne olivat siellä. Ei. Idealtaan koko leffa, mä en itse
kun kirja itse asiassa aikaa lukenut, mutta niin kun, sanotaanko näin suoraan, että mä tykkään niin kun tästä leffan niin kun tunnelmasta vielä tänäkin päivänä. Mutta tässä niin kun haittana on semmoinen pieni juttu, niin kun mitä niin kun on pakko nostaa se, että tässä on pientä semmoista, niin kun, että tässä ei ole semmoista niin kun atmosfääriä, mikä niin kun tiisi leffassa pelottavan. Tässä on muutama pelottava asia, mistä oikeasti mulla on pieniä dramaattisia tilanteita, mutta tota, noin, niin elokuvallisesti tämä toimii niin kun, hyvänä nostalgia paukkuna niin tämmöiselle niin reissulla, kun lähtee katsomaan tämmöistä tosi vanhaa leffaa vuotta 29, joka on päälle 30 vuotta vanha elokuva. Pakko kuitenkin nostaa se, että niin kuin, Kinghän itse tosiaan käsikirjoittanut elokuvaan ja totta kai tiettyjä muutoksia tehtävän kirjan suhteen, mitä mä oon lukenut kirjaan perustuen niin tietoa, mistä se kertoo ja miten se menee. Wow, Jesus Christ. Niin, tota, noin, niin, sanotaan näin suoraan, niin kuin, että se, miten tämä elokuva niin poikkeaa siitä, miten sä oot katsottu tätä monien vuosien jälkeen, niin ainoa asia, niin kuin, mikä niin kuin, mun kohdalla niin kuin, tähän leffaan niin toimi tehokkaammin tässä vaiheessa uudestaan katsottu, niin oli se, että miten niin kuin, tästä ei ole kadonnut semmoinen tietty nostalgian vire, mutta tässä kuitenkin on mukana semmoinen läsnä semmoinen, niin kuin, että se toimii jossain kohtaa, mutta jossain kohtaa se oikeasti menee semmoisen, että se oikeasti lässättää. Ja tässä vaiheessa mä puhun niin kuin näyttelijöistä. Ei kuitenkaan mitään niin kuin, no offense niin kaikkea kohtaan kuitenkaan, mutta etenkin niin kuin Dennis Cross, joka näyttelee tätä perheäitiä, tekee oikeasti tosi hyvän roolisuorituksen. Mutta toisaalta sitä tuota isää, eli tämä näyttelee Dale Midkiff, on tota, not a good one. Dan Midkiff on ihan ok, mutta sitten kun jossakin kohtaa esimerkiksi kun yhdessä vaiheessa tämä Cage, jota näytteli Mika Hughes, siihen aikaan yksi tunnetumpia lapsen näyttelijöitä elokuvista, kuten nämä Lastentarhankyttä tai vaikkapa, mikä se yksi leffa oli taaskaan, Freddy's New Nightmare, niin tota, sorry, Wes Craven's New Nightmare, niin tota, Mika Hughes on tosissaan tässä niin kuin, näyttelee sitä Cagea, se on päätöksen sitten 3 vuoden iässä sitten tässä elokuvassa, niin yhdessä kohtaa, kun Gates tota törmää semmoisella leluautolla muuttolaatikkoon, niin se Gates sanoo, uh-oh, se isä sanoo, oh my god, that's a bad acting. Ja sitten muutenkin se isä, niin kuin Dale Midkiff tuntuu oikeasti niin kuin siltä, että se oikeasti niin kuin vaan menisi niin kuin pelkällä valiumilla kuin leffan läpi, että niin kuin sille, niin kuin ihan väsyneessä tilassa. Ja muutenkin niin kuin tuntuu, että se ei niin kuin vaan... Ja sitten niin kuin se, mikä mun mielestä oli parempi remakeissa tai tässä reimaginissa tai readaptationissa, niin mikä mä tuun kohta jossakin vastuuttaa esille, niin siinä vaiheessa niin kuin oikeastaan niin kuin mä tykkäsin siitä, miten paljon, niin kuin, tai itse asiassa tässä vaiheessa, sori, menin vähän jos aikaan remake, vaan siihen, niin kuin, mistä mä en tykkäänyt tässä on se, että sitä isästä tulee niin obsessiivinen tähän tilanteeseen, kun sai Jodin kautta tietää, joo, että jos sä viet elukaan sinne elokkatuolelta kanssa hengissä, ja unohtu ottaa sekin tässä silleen, mutta kuitenkin anyway, niin tosissaan, kun hän vie tosissaan Churchin sinne lemmikkeläntä hautausmaahan, sinne toiselle puolelle, sinne suojakealueelle, niin kun Church tulee ulos sieltä, niin se on enemmän tämä niin hostile kissa versio siinä vaiheessa, niin se on enää semmoinen perheen lempeä, naukuvainen, tota noin, niin, hyrreävä kone, vaan se on enemmän tässä vaiheessa niin kuin oikeasti on evil cattiä päälle menevä niin kuin, semmoinen niin kuin todella niin kuin jekuttajakissa, niin semmoisessa, kun se heittelee rottia kylpyammeisiin ja tota, noin, niin sähisee ja ajovalo on aina päällä, kun lukee siellä jossain talon nurkissa, niin se oikeasti, mitä vittu oikeasti, mutta silti kuitenkin se niin kuin tekee ihan hyvän ilmestyksen, mutta tota, noin, niin, mutta se, että niin kuin tekee isä on niin hirveän obsessiivinen niin kuin halu, että nyt oikeasti, kun kaikki dilaa niin kuin sen edessä, niin kuin esimerkiksi spoilers, niin kun Gates kuolee, niin tosissaan sitten hän on sitä mieltä, että ei jumalauta oikeasti, mä en halua tätäkään tapahtuvan. Ja sitten se vie Gatesin sinne ja Gates tulee takaisin sieltä ja we all know what happens. Näyttelypuolta muutenkin, Fred Quinn on nostava esille, niin kuin Fred Quinn, eli Herman Munster. Fred Quinnin näyttelemä Jack Randall on leffon parasta antia. Siis Fred Quinn oikeasti tekee tästä hahmosta niin mysteerisen, salaperäisen, ja niin kuin semmoisen, joka niin kuin, se tietää tämän paikan historian, mitä täällä on mennyt. Ja jos mä nyt vähän tämmöistä King-universumia haen, niin mä vähän veikkaan, varmaan ehkä tietäisi enemmänkin tästä alueesta, koska päällä jonkun metrin päässä tai aluetta varmaan löytyy myöskin Castle Rock, jossa löytyy näitä muita tunnettuja nimiä sitten liittyen tähän tota, asuinalueeseen ja tota, noin niin,
Mutta sekin, niin kuin miten Fred Quinn oikeasti tekee tästä hahmosta niin kuin jo niin kuin oikeasti uskottavamman oloisen. Se voi mennä riimeenkin asti kohta puoli. Mutta kuitenkin niin kuin, mun mielestä Fred Quinn tekee tässä leffassa paljon parhaamman roolin suorituksen kaikki muut sillä. Vaikka Dennis Crosby kuitenkin on hyvä. Sitten on tosissaan vielä otettava esille tämä, mikä onko se voisi olla, yksi kohtaus, mitä oikeasti mun mielestä niin kuin on ehkä elokuva, niin kuin, mä en oikein tykännyt sitä itse oikeasti, se on niin kuin henkilökohtaisesti niin kuin semmoinen, että Not a Good One ja mun mielestä hoidettiin paljon paremmin remakeissä. Eli se kohtaus, missä kun Casey jää auton alle, tai se rekan alle, niin, se niin kuin vaan perheisä lähtee juoksemaan hakemaan Keitsiä, se törmää just jossakin johonkin kompuroisena ojan kohdalla, heittäytyy siihen maahan, Keits tulee siihen ja katsoo rekryä eteen, pum! Sitten seuraavassa kohtauksessa kenkälle, semmoinen verinen pikkuinen kenkä lentää sitä tienverta pitkin, ja sitten se, niin se isä huutaa, niin kuin, no! Ja sitten, mä en tiedä, mistä oikeasti tämmöinen visuaalinen ilme tuli, mutta yhtäkkiä niin kuin se asfaltille ruvetaan heittelemään tämmöisiä Polaroid-kuvia, missä näytetään Gates pienenä poikana se isä sylissä. Mä, what the fuck oikeasti? Vaikka se on, joo, se on traaginen tilanne, että pienempi nuorempi poika niin kuin kuolee perheestä, mutta silti oikeasti niin, niin kuin silleen, what the fuck oikeasti? Mutta silti niin kuin joo. Mutta mun pääpointti on se, minkä takia mä itse saan tästä leffasta traumoja, on Zelda. Eli se perheen äidin siskolla on vähän tämmöinen pieni luusairaus, vähän tämmöisiä pieniä ongelmia niin kuin kehossa muutenkin. Zelda oikeasti sai mulle isommat raamat tämän lapsena saa kokemissaan kauhuleffassa. Mukaan lukee myöskin se kävelevä raatomummeli sieltä hohto-elokuvasta, mikä tällä hetkellä pyörii mun taustalla, mä en ole vai. Mutta muutenkin niin kuin vaikka arachnofobia tai tämmöistä ja Beetlejuicekin, mutta Zelda oikeasti se kalpea iho luuttelee niin kuin posket tälleen niinku heittäytyy niinku suoraan sisään päälle, leuka tälleen niinku ojennavaisesti, silmät niinku tämmöisessä pienessä aukossa tai tälleen näin vasta. Nimme, mä fuck that creeps me out still. Mut Zelda oikeesti sai meikäläisen niinku pahimmat niinku pelon piirteet niinku tästä leffasta oikeesti. Anyway, kuitenkin Pet Sematary on hyvä leffa, siis tämä 89 vuoden versio. Mä tykkään tässä edelleenkin, mutta tässä on vain niin muutama asia, mistä mä oikeasti tykkään. Muutama hahmo, joka oikeasti on vähän siellä ihan okosti rakennettu, mutta loppupeleissä is that a good movie? Pisteytys. Varmaan, mitähän mä oon antanut tälle 6. Sanotaan 6.2 tai 50, sitten jompikumpi. On tämä kyllä vähän aikaa noin kertomu leffa, mutta kuitenkin kyllä tässä niin kuin muutama tehokas asia kuitenkin löytyy. No ei siinä sen enempää. Mitä mieltä itse on tästä elokuvasta, onko hyvä? Vieläkö on vielä muistoa tästä leffasta, mikä tästä leffasta teki teille? Niin kuin hyvä leffa, vai oliko tämä teille semmoinen vähän niin ok leffa siihen aikaan, kun se ilmestyykin? Ja niin edespäin. Mutenka, nähdään seuraavassa videossa.